vielä seuraavan 3-1 voitto. Mikko Oivanen, 3 viikkoa väliä, luvut on sama, mies istuu penkin päässä, niin viimeksikin kommentit päivän pelistä. No totta, aloitettiin huonosti peliä, että siinä ei saatu vastaanottoa toimimaan ensimmäisessä erässä ja sen takia sitten oli noin selvä erä. Sitten ruvettiin saamaan palloa peliin vastaanoton kanssa ja vähän rahoitettiin sitä omaa peliä, niin ruvettiin niin hyökkäyksessä saamaan vähän parempaa aikaa ja jälkiaikaan. Ja sitten oma torjuntapuolustus rupesi toimimaan vähän paremmin, mitä pidemmälle ottelu meni. Että ei ollut enää semmoinen hätä tuossa loppupelissä, että ei ollut pakko ottaa joka kerta sitä riskiä. Ja sitten kuitenkin oma torjuntapuolustuskin toimii, silloin täytyy saada jopa puolustuksia. Hyvä, kiitoksia kotijoukkojen Markus Kaarto. Päivän kommentit ottelusta. No, tuli tietenkin hyvällä startilla ja meillä oli aika hyvä sellainen loukilla sinne koko peli, mutta sitten sanotaan, että näiden kahden poikaisen syöttövuorot vähän mitkautti sitä. Mistä juttu? Näin silleen, että se viitis vähän lähti laskevat, että sittenhän ei tietenkään sitä käydä, mutta sinne vaan mennään. Kaveri tulee sen verran kovaa päälle, niin kyllä se vähän niin aina se tietenkin laskee. Itse omasta mielestä tämäkin on hyvä suhtasenne päälle. Hyvä, kiitoksia Markus. Lehdistön pelaajilta. Pentti. Miten se on, Mikko, kun se tämä aloitussyöttö näyttää niin varmistuminen sekä sulla että mahdollisesti? Oletteko te harjoitellut sitä erityisille menetelmillä? Ei. Alkuvuotiaan ainakaan hakemista, kun on valittu reenissä syöttelee. Jos sitä pitää mennä kauan menee, niin siitä varmasti tulee se pelirutiini taas. Ja nyt on taas pitkästä aikaa, niin meillä on pari viikkoa aikaa tässä reenata, ettei ole koko ajan ollut tien päällä. Niin totta kai se tekee yleensä tuohon niin itse varmuuteen tulee aika paljon, että reenissä tulee onnistumista. On oikeasti aikaa reenatakin sitä pitkän kaavan mukaan, ettei vaan niitä peliin valmistavia reenejä. Sitä kautta se tulee sieltä. Hyvä, kiitoksia pelaajat. Okei. Okay. Niin jonkinmoisena kaverina tuota Mikkoa pitää nyt omassa joukkossa, mikä laittuu ihan hyvä, hyvä ystävä. Niin pitää kaivaa täällä aina raiska. Onko tuossa nyt mitään järkeä? Muuten pelaa kuin pulloperässä. Niin on meitä vasta. Mutta eikö se viimeiskin ole sun pitää olla siellä huomioon? Niin. Hyvä, kiitoksia Mikko ja Markus. No niin, Jani Korhonen, onneksi olkoon ensimmäinen mestaruuden kautta voitto päävalmentajana. Kiitos. Tuoreeltaan tässä ottaa kommentti. Ole hyvä. No joo, kyllä ennen peliä tietysti ja puhuttiin, että jos me saadaan meidän vastaanottopeli riittävälle tasolle, niin hyökkäyspuolella meidän pitäisi pärjätä. Meidän hyökkäys meni äsken ovesta ulos. Kultakin paljon meitä. Hyvä. Olli, kommentit päivän ottelusta. Joo, joukkueena vastakkain niin aika tasainen esitys, että meiltä pikkusen puuttuu ekspertismiä, niin että mitä tarvitaan silloin, kun väännetään sitä peliä poikki, että se oma tasainen joukkuepeli ei aivan riitä, niin vielä tuolta noista joukkuetta vastaan ja sitten vastustajalla nousee. Ne pelaajat, joiden niitä pitää ratkaista, niin ne tekee sen ekspertismisuorituksen ja syöttää ässä ja lyö kovaa pallonkenttää. Voisi olla erilainen fiilis tässä nyt, jos Anssi olisi lyönyt sen viimeisen pallon käsistä mäkkeen siitä verkon kautta ässä ja ne erot on tosi pieniä kuitenkin sitten, että missä mennään, mutta yleensä ne kovat hetket kovenee, kun se tilanne on 24-24. En mistään sano, että Anssi ei olisi kova, mutta se ei nyt onnistu.